Kuka siellä on? Haloo? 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 Mitä sä oikein kuvittelet tekeväs? Mä ajattelin vastata, kun se soi ja soi. Sun kultassa on aika hiljainen mies. Se ei puhunut mulle sanaakaan. Ja sulle ei ole mitään oikeutta koskea mun tavaroihin. Mikä sul nykyään on? Onko se jätkä naimisista tai jotain, kun sä et voi antaa siitä mitään vihjettä? Eiks me just sovittu, että mä kerron sit, kun mä oon ite valmis? Et sä luota mulle? Luota. Mua ärsyttää, kun sun pitää jankuttaa tästä asiasta koko ajan. Eikö itsellässä mukaan mitään asiaa, mistä et oo puhunut mulle? No niin, eli on. Mä kunnioitan sua sen verran, että mä koko ajan utele siitä. Voisit tehdä samoin. Millaista apua sä tarvitset? Työpaikkaa mulla ei ole tällä kertaa tarjota. Mun asia liittyy Jiriin. Eikä teillä on ryppyä rakkaudessa. Sellaisesta meikäläisellä on kokemusta vähän liikaakin. Mutta eiköhän me joku ratkaisu keksitä, jos kenkä siitä puristaa. No ei me enää olla yhdessä. Sehän on harmillista. Saanko mä kysyä, että miksi te erositte? No, meidän suhteessa oli väkivaltaa. Tota on kyllä vaikeaa uskoa. Niin, vaikka eihän se aina ulospäin näy. Sellaisesta on meikäläiselläkin vähän kokemusta. Sen takia Joonatan oikeastaan ajattelikin, että mä voisin puhua sunkaan. Sä vaikka osaisit auttaa? Mulla on nyt vähän enemmän kokemusta väkivallan tekemisestä kuin uhrinaolosta. Sehän se just onkin, kun en mä oon mikään uhri. Mä oon Jiri. Etkö sä uskalla avata sitä? Jos mun epäilykset osoittautuu oikeaksi. Sitten sulla on yksi poika enemmän. Uskomaton tilanne. Kun Alexander haudattiin, mä olin ihan varma, että mä hyvästelin mun poikani lopullisesti. Mulla olisi tässä iso tilaisuus sotkea monen ihmisen elämän. Kai sä silti haluat tietää totuuden. Pelottaa se, että tuntuisiko se poika kuitenkaan omalta. Mä voin olla Outsei, biologinen isä, mutta ei se ole sama, koska ei meillä ole mitään suhdetta. Mä oon niin pettynyt Ossiin. No tässä täytyy ehkä vielä miettiä, että haluamme tietää totuuden. Oot sä yhtään miettinyt, että mistä toi sun äkkipikaisuutesi johtuu? No kai mä olin vaan niin mustasukkainen. Toi on kyllä aika tyypillinen tekosyy. Mitähän siellä taustalla mahtaa olla? Varmaan mun isäjutut. Sehän hakkas äitiin humalas monta vuotta. Lopulta vielä ampui sen. Varmaan mä oon vaan samanlainen hullu niin kuin sekin. No et varmasti oo. Heidi, sä oot nuori fiksu nainen, jolla on tapahtunut ihan hirveitä asioita. Ja joka nyt on ymmärtänyt pyytää apua. Siis mähän on elävä esimerkki siitä, että tunteita niitä pystyy hallitsemaan. Ja jos mä oon kerran siihen pystynyt, niin ihan varmasti pystyt myös sinä. No miten muka? Mä oon päättänyt jo monta kertaa, että mä en enää ikinä lyö Jiriä. Silti aina tilanne vaan kärjistyy siihen, että mä oon taas sen kimpussa. Olet sä harkinnut sellaista vihanhallintaryhmää? Siellä on monia saman ongelman kanssa painivia ja sieltä sä saisit myös vertaistukea. No ei mä ihan hirveästi houkuttele puhua jollekin ventovieraille. Joo, mä ymmärrän ton. Mutta kun ensimmäisen askeleen on ottanut, niin loppu on sen jälkeen paljon helpompaa. Ja se on hieno tunne, kun kokee sen, että ei ole ongelman kanssa yksin.
Oot sä taas syönyt ihan omenan liikaa vai miksi sä räkkäät ittees? Tulit sä tänne kyttää mua? En tullu. Kai sä muistat, että mä tykkään susta just tollasena. Kiva, että edes joku tykkää. Mikä nyt on? Elias suuttu mulle. Mä yritin vaan kysellä sen poikaystävästä. No, onks sillä mitään väliä, kuka se on? Tiedät sä siitä jotain? Eliaksella oli joku valokuva Moosessa. Kuka siinä oli? En mä kerännyt näkee sitä. Ois vaan pitänyt keskeyttää niille lemmeen hetki siellä saaressa. Niin, no mä yritin, mutta sä halusit jättää ne Kyyhkylästä kahdestaan. No en mä tiennyt, että on näin salasta. No tietysti voi olla, että Elias on vaikka rakastunut johonkin tyttöön. Nyt sitä hävettää kertoa siitä. Jotain outoa sen jätkässä on. Jos Elias on kerran valmis uhraamaan meidän ystävyyden sen takia. Tuija! Sä oot pahempi kuin Iida. Mä en tajua, miksei lenkillä voi ostaa silleen, että henki kulkee. No jaksathan se rehkiä salsatunnillakin. Se on sentään kivaa. No mites se rullalautailu? Oot sä ollut Ronin kanssa tekemisissä viime aikoina? No sen jälkeen me palattiin Taleen kanssa yhteen. Hei, Senni. Oot enää aloittaa. Miksi et vastaa puhelimeen? Se ei kotiin. Ja mä luulen, että sä oot treenaamassa. Sebastian sai ne DNA-testien tulokset. No sanoks se mitään? Ei. Mutta ei ne hirveän ilahtuneelta näyttänyt Helenankaan, kun ne mut näki. Eli se tarkoittaa sitä, että niiden testien vaihtaminen epäonnistuu. Mahdollisesti. Mutta mä en aio luovuttaa. Jätkästä on vaan harmia. Iida on ihan romuna, kun sä et tavaa sillä rakkauselämässä. No mä tiedän. Mut enemmän siihen sattuu, jos se kuulee musta ja Larista. No oot sä varma? Äskenkin se oli purkamassa kiukkua salilla. Sitä ottaa päähän niin paljon. No eikö se ole hyvä purkaa urheilua, ennemmin kuin masentuu sohvalla? Niin, no sit mä joudun keksiä selityksiä sun letkajenkkasen Iidan välille. No oma vikas. Mitäs meet penkoottoisesti tavaraa? No mistä mä oisin voinut tietää, että Talalla mukana kuvia, missä sinä ja Lari lääpitte? Et sä nyt vaan vois hommaa uutta jätkää. Se olisi varmaan kaikille helppoa. Sama asia, kun mä käskisin sua unohtaa Iidan. Jos sä haluat piristää sitä, niin sä varmaan keksit sille jotain muuta ajateltavaa. Joo. Kyllä, muista. Nyt on pakko lopettaa. Moi moi. Sulla ei voi olla yhtä rasittava mutsi kuin mulla. Sä kysyt, kai mä et muista mennä ajoissa nukkumaan. Ihme, että ylipäätänsä saa olla Suomessa. Ei oo tainnut Seppo ja Helena puhua niistä sun esseen-bisneksistä vanhemmillasi. Mä oon pari muutakin kertaa pelastanut mut Göteborgilta. Esimerkiksi silloin, kun ne kotibileet riistäytyi käsistä. Ihan reiluja tyyppejä kyllä. No, mutta ei sunkaan porukassa mitään valittamista. Saat asustaa ihan yksin suuressa Helsingissä. Joo, ne oli vaan niin innoissaan siitä mun kuvataidekouluun pääsystä. Varokaa, että te saa tikarapuista päähän. Niin. Mulle on ihan kunnia-asia pitää kotipiha turvallisena. Mites se sun kotis muuten? Ai, mikä koti? Niin siis vaari varmaan tarkoittaa sitä kämppää, missä oot muuttamassa. Niin, että milloin sä pääset muuttamaan? Ai, sä alat kyllästyä mun naamaan jo. En mä sillä, kun et ole vaan puhunut siitä asiasta viime aikoina. No, mun puolesta saat bunkata meillä vaikka loppuikäs. No kiitos Tale, mutta ei se ehkä ole se mun pitkän tähtäimen suunnitelma asua pienessä huoneessa kahdestaan. Mä juttelen Fajan kanssa ja kyselen sen kämpän tilanteesta. Terve, poika. Sain kuule tänään sellaisen kirjeen, jonka mukaan mulla on ehkä toinen samanikäinen poika elossa kuin sä.
Mä oon voinut vielä avata sitä kirjettä. Koska mulla on ihan hirveä ikävä sua. Muista se, että mitä ikinä tapahtuukin, niin mä rakastan sua. Moi. Moikka. Haluatko vaimo kaupasta jotain? Tuo salmiakki ja muista ne suolakurkut. Okei, moi. Oot sä jo raskaana, kun sua tekee mieli suolakurkkuun? No ois aika nopeat toimintaa jopa multa. No sehän olisi vaan ihanaa. Anteeksi, että mä olin niin tyly. Mä vaan stressaan mun omia ongelmia. No kyllä mä ymmärrän. Oikeesti mä oon tosi iloinen teidän puolesta. Siitä lapsesta tulee varmaan maailman onnellisin. Arvaa, mikä tekisi mut onnelliseksi. No? Jos sä tulisit sen kummiksi. Oikeesti. Mutta en mä kyllä edes kuulu kirkkoon. No joo, mutta sä voisit olla semmonen haltijatäti. No kai nyt jokainen lapsi semmoisen haltijakummin tarvii. Hei, mä lupaan, että musta tulee paljon pitkäpinnasempi. Sun ei koskaan tarvitse pelätä, että mä hermostuisin sun pikkuselle. No eihän mä nyt sellaista pelkää. Mut mitä sä meinaat sit tehdä? No, mulla yksi idea. No mikä? No mä kerron sit vasta, jos se onnistuu. Muista, että sä voit aina tulla puhumaan. Mä menen saunaan. Oota hetki, niin sä oot Helenan kaveriksesi. Mä menen mieluummin yksi. Helena ei kestä niin kovin löylyä. Sä meinaat kärvistellä oikein kunnolla. Moikka! Moikka. Kato. Mihin sä talen jätit? Se meni Matleenan kanssa vuokraa jotain leffaa. Jaa. Soititko sä jo? Ei, katohan sä oot ollut taiteilemassa. Vähän jotain pientä yritin, mutta inspiraatio katosi aika nopeasti. Joo. Mä lähden tekemään läksyjä. Ootko muuten soittanut isällesi? En mä vielä ehtinyt. No ei siinä mitään. Mähän voin soittaa sille itse. Ajattelin vaan, että jos tarvii muuttoapua tai sellaista. No, mä luulen, että me pärjätään kyllä varmaan keskenään, mutta kiitos kuitenkin. Annatko hei isäs numeron varulta, jos mä soitan? Joo, tietty. Faijalla on kyllä tänään kössivuoro. Mä suosittelen, että soittelet vähän myöhemmin ehkä. Juu. Selvä. Mä suosittelisin tartarpihviä. Tai paistettua ahventa. Ja ruokajuomaksi talon valkoviiniä. Mies, laitat sä kirjeen? Kirjoituspöydän laatikossa. Mitä siinä sanotaan? Moi! Moi. Oot sä nähnyt Ronia? Joo, se tuli ja meni. Puhui jotain läksyistä, mutta sitten se lähti kuitenkin. Sen piti ostaa sipsit. No, pitäisikö meidän soittaa sille? Me pistetään leffa vaan pyöriä. Eihän se ole liian jännä. Mä en kestä, jos mä alkaa pelottaa. Ei joo. Mä sit pidän sua vaikka kädestä kiinni. No sä sentään toit leffaevät. Paitsi, että ne on kyllä Iidalla. Iida on saunassa, mutta sähän voit jäädä odottaa. No, mitäs täällä oikein on? Hei, napit irti. Teit sä Iidalle herkkukoriin? Siis täällä on vesimelonia, viinirypäleitä, omenia, pelkkiä hedelmiä. Ja vesipullo. No niistä Iida ainakin tykkää. No musta toi on ihanan romanttista. Miitsi ajattelee aina daamin parasta. Niin, tai sit sä yrität uudessa pöksyihin. No,
Tällä hetkellä mä yritän vaan piristää sitä. Se on ollut vähän huonona, kun Elias ei kerro mitään se uudesta jätkästä sillä. Se nyt suojelee Iida ja Laria. Siis tiedät säkin Larista? No se ei ole sit varmaan enää salaisuus kenellekään muulle kuin Iidalle. Innoittaa olla näin kaksinaamainen. Iida on varmaan otettu se huolenpidosta. No, mä teen mitä vaan, että se olisi onnellinen. Vihanhallintaryhmän idea on vertaistuki samassa tilanteessa olevien ihmisten kesken. Kyse ei ole terapiasta, mutta ryhmässä autetaan puhumaan avoimesti omista kokemuksista. Osallistuminen on maksutonta, mukana on ammattilainen ohjelmassa keskustelua. Mukaan voi tulla kuka tahansa ja toiminta on luottamuksellista. No Heidi Aaltonen tässä, moikka. Mä halusin ilmoittautua tuohon teidän seuraavaan ryhmään. Ei kai me häiritä. Ei ollenkaan. Mä voin soittaa myöhemmin. Tulit sä hakee iltapalaa? Joo, pakko. Janne ei suostunut antaa sitä herkkukoria. Ronika ei näy. Haluatko säkin mehua? Joo. Tuutko kattoo meidän kanssa kauhuleffaa? Joo, mä tuun myöhemmin. Halo? Seppo Taalasmaa tässä. Terve. Teidän Ronin asioista soittelen. Juu, Roni laittokin tekstaria. Mä oon tosi pahoillani, etten ole ehtinyt soitella. No ei siinä mitään. Ihan vain kyselin niistä asuntojutuista. Joo, se on harmi homma. Miten niin? Kai sillä asunto on? On toki, mutta siellä on putkiremontti eikä muuttopäivää voi lyödä lukkoon. Mutta jos pojasta on jotain vaivaa, niin... Ei ollenkaan. Roni voi asua täällä niin kauan kuin on tarvis. Mä toki korvaan kaiken. Kerrot vain summan. No eihän nyt rahasta ole kysymys. Pääasia, että pojalla on asiat järjestyksessä. Se on tärkeintä. No, oppaska. Kun Titanic pohjaan. Loistavaa. Kiitos avusta, faija. Onko saunaprinsessa Liana? Oli kyllä ihana idea käydä siellä Korkeasaaressa. Outsiakin taisi tykätä apinoista. Mä jopa unohdin hetkeksi Sebastian ja koko tämän jupakan. Eikä me stressataan ihan turhaan. Kyllä Sebastian olisi varmaan ilmoittanut meille, jos ne tulokset olisi todistanut jotain. Tarkoittaa sitä, että sä onnistuit niiden vaihtamisessa. Isi ei taidakaan olla mikään räämäkäpälä. Ehkä se on hirviö. Ihana palata takaisin normaaliin arkeen. Outsien kanssa. Se voi olla Elias. Sanoit, että se tulee käymään myöhemmin. Ai Sebastian, tässä sinä. Mitäs? Mä tulin katsoa mun poikaani.